Nyt on vähän. Sillä hän olisi muuten joutunut tekemään pari piruettia täällä lavalla. Ja sitä me emme kuitenkaan häneltä toivo, koska siinä olisi varmaan mennyt vähintään minun jalka poikki. No niin, tervetuloa tämän rankan urakan jälkeen. Siellä on sulle oma mikrofoni siellä. Ja Jarihan on lähtenyt tähän tapahtumaan 8.7. eli heinäkuun 8. päivä tuolta Elielin aukiolta Helsingistä. Ja matka on taittunut sitten aika erikoista reittiä pitkin. Sain häneltä juuri tämän reittikartan, niin siellä on tämmöisiä paikkakuntia kuin Salo. Pakko heti ensimmäiseksi kysyä, että luistelitko yhtään kilometriä presidentti Sauli Niinistön kanssa, joka harrastaa rullaluistelua myöskin? Ei tullut nyt luisteltua. Hänellä on omia tapahtumia ollut niin paljon. Niin, hän on ilmeisesti bongannut enemmänkin kukkia ja kasveja, eikö näin ole? Että tällä kertaa ei harrastanut luistelua. Sitten siellä on Turku, Laitila, Pori, Kristiinan kaupunki, Vaasa, Oravainen, Kokkola, Nivala, jopa Reisijärvi, Karstula, Keuruu, Jyväskylä ja Laukaan kautta Suolahteen ja sieltä Äänekoskelle. Kyllä. No kerron nyt, minkälainen tämmöinen 1000 kilometrin luistelu, minkälainen se on kokonaisuudessaan? Kerron nyt semmoisen lyhyen kaavan mukaan, ja varsin kovaa, että tuolla takametsissäkin kuullaan. Se on hyvä. Siinä tarvii omaa sitkeyttä, ja sitten kyllä se on rasittavaa, kun on isoja mäkiä, ettei anna periksi. Eli luonnetta tarvii siihen. No, kun ajatellaan, että sä kuitenkin liikuit koko ajan maanteitä pitkin asfalttiteitä, koska hiekkateitä ei ole rullaluistimilla varmaan ole mahdollista kulkea, niin oliko siellä huonoja tieosuuksia? Ilmeisesti vanha Turun tie varmuudella erittäin heikko. Niin, nykyään se siis tie 110 ei ole Turun tie, se on Romutie. Aijaa, onko se niin huonossa kunnossa? On. Siis toisena päivänä meni 51 kilometriä. Se hakkasi niin pahasti, että mulla meni... Tulin turva-auto lepäämään, niin mulla meni, kun olin tallain, niin jalka rupesi vetää jumiin, niin mulla oli oltava sängyssä tunti, että se vapautui lihas. Puhu vaan lähemmäksi. Niin. Joo, eli Turun tie oli ikään kuin heikoin tieosuus koko matkalla, vai? Oli. Se vei meiltä se 2 päivää. No niin. No, mikä tästä kun katsoo kuitenkin näitä kaupunkeja ja pienempiä kyliä ja kuntia tuolla matkan varrella, niin mikä sulle jäi niin kuin eniten mieleen sieltä? Mikä oli niin kuin hienoin kokemus? Se on toi Pohjanmaa, ja sitten tietenkin hieno kokemus oli toi, että oli noita isoja mäkiä ja niitä sai rasittaa itseänsä. No niin. No sulla oli koko tämän reissun ajan Hämäläisen Pekka. Onko se Pekka täällä? Annetaan Pekallekin raikuvat aplodit, että pyydetään Pekkaakin tänne päin. Niin Pekka oli koko ajan tuolla asuntoautolla sun perässä ajajana. Joutuiko hän jossain mäessä työntämään sinua? Ei, mä hinaasin Pekka ylös. Otetaan Pekka tänne lavalle kanssa ja kysytään vähän Pekalta, että miltä se ikään kuin näytti toi Jarin eteneminen ikään kuin sieltä asuntoauton ratin takaa. Ota vähän lähemmäksi siihen. No, kyllä se vähän hitaalta tuntui, kun 20 tulin perässä, mutta joo, eteenpäin mentiin ja täällä ollaan nyt. Joo. No, oliko sun mielestä mitään vaaratilanteita, kun ottaa huomioon, että kuitenkin siellä on aika vilkkaasti liikennöityjä tieosuuksia, että selvisittekö ihan ilman suurempia vahinkoja? No, vaaratilanteita ei ollut ollenkaan. Niin, Kokkolassa mennessä liikennevalossa pikkusen yksi auto tömästä, mutta niin. Sain väistetty. Siis kumpaa, autoa vai Jaria? Autoa. Aha, just. Että Jari oli hyvin kaukana jo minusta. No, mitäs sulla itselläsi, minkälainen kokemus tämä vajaa kuukausi oli? Ota vaan lähimmäistä. No, suoraan sanoen rankka reissu. Aha. Miten montako tuntia niin kuin päivässä menitte eteenpäin? Ja... 12 tuntia. Ja sen jälkeen sitten nukkumaan 12 tuntia, niinkö? No, ei sitä niin kauan aikaa, että niin välillä mentiin sillä, että 12 asti yöllä. No niin. Mm. Eli pimeys jo rupesi vaivaamaan. Kyllä. No niin, Jari, tuuppa sä vielä tuohon mikrofonin ääreen, niin
Nyt kun tämä tapahtuma on ikään kuin loppusuoralla täällä Äänekoskella, niin kerro nyt lyhyesti, minkälainen kokemus tämä nyt kokonaisuudessaan oli? Siis tämä fyysisesti rankka, mutta entäs henkisesti? Siis positiivinen henkisesti, ja nyt on tarkoitus, että saataisiin valtakunnallisesti tuo kerhotoiminta näkyviin ja hyödynnettäisiin, että nuoret sais kerhotoimintaa eri aloilta, että eihän kaikki nuoret yhteen kerhoalaan mene. Ja sen takia nyt Koskelan kanssa suunnitellaan tätä elektroniikkakerhoa ja mulla on tavarat mukana ja lahjoitan ne Koskelalle. Ja sitten nämä eläkeläiset työntekijät, joilla on tietotaito, niin ne antaisi nuorille sen, mikä on niin tärkeää. Silloin kehittyy yhteiskunta paremmin. Kyllä, eli tämmöinen sukupolvinen kohtaaminen tapahtuisi tässä, että eläkkeelle siirtyneet ihmiset voisivat sitten nuorten kanssa toimia mahdollisimman laajasti, eikö näin? Kyllä, siinä hyödynnetään. Ja se oli, oliko tämän kuun alussa, niin Helsingin hallitus oli päättänyt, että kun Helsingillä on tyhjiä tiloja, ne annetaan kerhotoimintaa, eikä niistä oteta mitään maksua. No, se on hieno asia. Niin, no silloin se on positiivista, että nuoret saa tilat ja sitten vapaaehtoiset ohjaajat on siellä ja tällaiset. Edistyy sitten. No. Mä oon itse Helsingin nuorisoasian keskuksen vapaaehtoinen työntekijä. No niin, missä sä toimit siellä, missä paikassa? Siis Merirastilassa. Aha, ja mitä teet siellä siis? Pyöräkerhoa pidän. Aha. Eli se alkoi siitä, että mulle kysyttiin, kun mä oon pienestä asti itse mekaanista autoja tehnyt ja pyöriä ja kaikkia, niin kysyttiin, että käykö se sun, mä sit käy. Sitten sille tuli tommosia 10-12-vuotiaita, niin mä en niin kuin vakavissa aloittanut sitä, mä vaan sanoin heille, että saatte itse päättää, minkälaiset pyörät teet. Mä annoin paperit heille, ne piirsi itse ne pyörät. Aivan. Ja sitten aloitettiin seuraavan kerran, niin huumorilla sitten näitä työkaluja kysyin. Esimerkiksi jakoavainta. Niin mä sanoin, että no mikä tää on. Niin sitten sanoin lapsille, että joo, että kun sä menet kotia, niin mille sä oven aukaset? Sitten avaimella, sitten mä sanoin, että kun teitä on ryhmä ja pannaan kahteen osaan, mikä se on, jako. Sitten ne, että jaa, se on jakoavain. No kuule, mistä sulla sitten kumpuaa ikään kuin tämä ajatus, että nuoria ihmisiä pitäisi auttaa? Että onko se ikään kuin omasta nuoruudesta täällä Äänekoskella oloajasta? On. Että lähinnä sieltä? Kyllä. No missä vaiheessa sä muutit täältä Äänekoskelta Helsinkiin? 74. 74, niin sä oot ollut siellä pitkään. Joo, kun pojat oli sitä mieltä, kun mä lähdin Helsinkiin, että mä tuun viikon päästä pois. Nythän mä tulin. Siinä on mennyt aika monta vuotta tässä. Joo. Tässä tuota, mutta ollaan molemmat vähän niin kuin paluuvuuttajia. Mäkin niin. 26 vuoden jälkeen palasin takaisin tänne Äänekoskelle, enkä ole katunut hetkeäkin. Joo, kyllä. No, miten tämä homma nyt sitten jatkuu? Nyt tämä rullaluisteluprojekti on ohitse, ja miten tästä eteenpäin? No. Nyt yritettäisiin saada niin kuin tosiaan tätä kerhotoimintaa. Ja tuolla välillä puhuttiin, siellä oli kunnon ihmisiä, ne oli tosi kiinnostuneita, että tämä on hyvä ajatus. Siis eri puolilla Suomea? Joo. Aha. Eli kun ne juttelivat meidän kanssa ja tällainen, niin ne oli ihan, toi on hyvä ajatus. Että saataisiin niin kuin kerta, moni lapsi on kotona yksin, mutta sitten kun se on kerhossa, siihen tulee sosiaalista yhteistyötä toisten lasten kanssa. Sitten kun ne aikuistuu, joku voi pärjätä, niin se tuntee sen toisen. Ai, sä pääset meille töihin. Niin. No niin, hienoa. Ja tuohan on hieno asia, että sulla on nyt rekvisiittaa mukana, että Koskelassa voi sitten tuolla Kaleniuksen Esan hoteissa käynnistyä tällaista toimintaa. Eiköhän anneta tälle huippulahjoitukselle raikuvat aplodit. Kiitoksia, Jari. Ja varmaan Esa pistää sitten tuulemaan toivottavasti tässä alkusyksystä heti. Mutta vielä nyt sitten tähän itse haastattelun loppuosaan, niin semmoinen kysymys, että mitäs koiruuksia sulla on jatkossa mielessä? Onko ensi kesänä käsillä kävelyn maailman ennätys tai jotain muuta tällaista mielessä? Ei. Mun pitäisi lähteä käymään Ruotsin kuningasperheen luona. Siis hetkinen, Ruotsin kuningasperheen luona? Joo. Ihan oikeasti? Joo. No niin. Mihinkä se liittyy? No se liittyy mun se liittyy mun lapsuuteen. Aha, no millä tavalla? No lastenkodin ensimmäinen johtaja oli
40-luvulla Ruotsin kuningasperheessä ja sieltä tuli kasvatusmetodit Lodeen. Aha. Ja Ruotsin kuningasperhe nyt ei vielä tiedä, mutta media tietää Ruotsissa jo. Aha. Ja sä odotat kutsua nyt sinne sitten. Joo, että siitä on keskusteltu ja se justi, että niin, tämä on positiivinen asia Ruotsille, kerta Ruotsi joutuu nyt maksamaan pahoinpidellille lastenkotilapsille korvauksia. Niin tämä positiivisuus tuo Ruotsillekin mainetta. Joo. Sehän olisi erittäin hienoa myöskin sitten Suomen kannalta, jos Ruotsissa vähän tuota saisi tätä asiaa hehkutettua. Kyllä. Kyllä. Joo, kaikki paperit vietiin tuossa kesällä sinne. Ja ne oli kyllä Ruotsin media sitä mieltä, että kun oli tuo 560 kilometriä ja toi, niin miten toi jaksaa? No pakko mulla on kysyä sulta vielä kuitenkin, että mikäs ikäinen sä muuten nyt oot, kun sä tuota ikiliikkujaksi itse, ikinuori ikiliikkuja, niin paljon sulla on nyt mittarissa ikää? No joulukuussa täytin 60, että nyt täytän 61. No niin, se on kyllä huippusuoritus. Ajatelkaa, 61-vuotias mies pistää 1000 kilometriä ihan noin pokkana vaan rullaluisten. Niin, mutta kun täytyyhän mun näyttää, kun meillä on yhteys Paavo Nurmen kanssa. Aha, no minkälainen yhteys se on? No kun Paavo Nurmi oli Suomen tunnettu olympiaurheilija. Niin. Ja minä olen ihan täysin syntynyt olympiavuonna. Mulla jäi olympiageenit, niin täytyyhän munkin olympiakuntoni näyttää. No niin, hyvä. No hei, vielä pakko kysyä itse tästä luistelusta, että mikä paikka sulla nyt on kaikkein eniten kipeänä? Ainoa tuo nivel. Nilkat niinkö? Niin, tuo nivel vaan. Aha. Ei toinen. Ei mitään muuta? Ei. No vielä sen verran, että kun auto kulki koko ajan sun perässä, niin miten te hoiditte ruokahuollon noin päivällä? Söitkö sä vauhdissa vai pysähdyitkö välillä vai? Ei, kun illalla syötiin. Mulla oli valmiit ruoat tehty. Aha, just. Et kevyet ruoat. Ja tietenkin nestettä meni aika paljon sitten. No joo, nestettä meni varmaan toistakymmentä litraa. Sillä lailla. No, miten hei, kun nyt sä oot tuonut Äänekoskellekin hienon ilman, täällä on viikonlopun lähes kokonaan satanut, niin minkälaiset kelit oli tämän reissun aikana? Osa oli hyviä, semmoisia justi, että oli pilvi, ettei aurinko paistanut, kerta se on sit saunassa tekemistä. Joo, aivan. Ja sitten 4 päivää oli semmoista sadetta. No niin. Ja sade ei haitanut yhtään menoa. No ei, siinä vaan potku vähän pienenee, ettei revädä jalka. No niin. Niin se pikkasen hidasti vauhtia, mutta ei se niinku haitannut muuta. No niin, jättää. No niin, hyvät ihmiset, nyt olemme kuulleet tässä Jaria ja Pekkaa. Elikkä eiköhän anneta heille ja sitten näille saattoluistelijoille, onko ne vielä siellä? On raikuvat aplodit tästä huippusuorituksesta. Ja Jaria voi varmasti kyllä jututtaa sitten tässä myöskin, mutta nyt hyvät ihmiset tässä tila, jaha, täällä tapahtuu nyt jotain erikoista, täällä nimittäin tullaan saunavihtojen kanssa. Kukkapuskat, niin voi olla, että pojat tarvitsee näitä. Joo. Eivät kuulemma ole liiemmin päässeet saunaan ja suihkuun, ei 2 viikkoon, joten kiitoksia nyt vaan lahjoittajalle. Näyttäkää nyt edes, miten käytetään. Osaatteko te käyttää edes? No niin, hyvä. Todellakin nyt sitten tämä tilaisuus jatkuu niin, että Jaria voi jututtaa tässä, mutta mä pyytäisin ihmiset, että tuutte hiukan lähemmäksi tätä lavaa, nimittäin nyt tässä tilaisuudessa meillä on erittäin hieno hetki juhlistaa tätä